Sadat tuhannet ihmiset sairastuvat vuosittain johonkin ihotautiin. Toiset kärsivät hiljaa ja toiset kuvittelevat ehkä jo kokeilleensa kaikkea auringosta kylpyihin ja lääkeaineisiin. Nyt kuulette Rapsoactivesta, jota käyttävät 10 000 ihmiset, jolla lääkäri on todennut lievän psoriasiksen. Rapsoactive on Ruotsissa rekisteröity ja analysoitu luontaistuote, joka ei tuoksu eikä tahmaa. Lieväkin psoriasis voi olla hyvin ikävä. Rapsoactive vaikuttaa todistetusti positiivisesti lääkärin toteamaan lievään psoriasikseen. Rapsoactive on testattu kliinisesti ihotautispesialistien ja viranomaisten vaatimusten mukaisesti. Jag var med en klinisk prövning då med Rapsoactive och jag märkte ett avsevärt förbättrat resultat redan efter 2-3 veckor. Tältä Göran näytti tullessaan testeihin ja tältä hän näytti vain muutamia viikkoja myöhemmin. Huomaamme, että parannusta on tapahtunut molemmilla voiteilla, mutta jos katsomme tarkkaan, huomaamme selkeän eron. Kyynärpää, jota käsiteltiin Rapsoactivella, on merkittävästi parempi. Tämä todistaa, että Rapsoactive vaikuttaa positiivisesti. Rapso är inget undermedel som hjälper alla med psoriasis. Däremot har vi upptäckt att en hel del patienter har blivit mycket bättre. Det är värt att prova. Sen jag började behandla mig med Rapsoactive så har det blivit mycket, mycket bättre. Rapsoactive on auttanut monia, joilla on lääkärin toteama lievä psoriasis. Kokeile itse. Soita heti Ostos-TV-numeroon 0800 146 246 ja tilaa Rapsoactive.